Tässä on nyt 6 minuuttia odoteltu tätä matsia, Eva. No niin, nyt löytyy. Sitten lähdetään heittelemään uunia siihen. Jaha, täällä on joku prinssidekki siellä. Laitetaan toi kaula siihen. Yritetään se toinen Pekka oikein siitä. Jaha. Se pakasta. Jaha. Jano. No. Onneksi siihen ei ole yksi. Yksi ei onneksi henkin siihen. Saa ton tornin tosta pois. Tää prinssi nyt sit niin hyvä. Sieltä se vaan juoksee luolla siihen. Nyt sanois. Jaha, siellä on Pekka. Sieltä tulee kuitenkin poisoni, jos heittää noin. Musketit kenttää. Ehkä ei kannata mitään muskettia heittääkään vielä. Jaha, sitäkään musketit siellä. No johan nyt. Meillä on aivan päin persettä. Tässä on mitään jakoa. Joku miljoona Pekka ja miljoona muskettia siellä molemmat voi heittää. Jaa. Se pois on aika myrkkä. Heitä sinä vaan good gameä. Se on poisoni aika myrkkyä. Tälle teki. Ei se mitään. Lähdetään uutta vetää. Tässä mitään lukkia tarvitaan. Tätä tarvii. Koko peli perustuu tuuriin. En ole ihan kokonaan, mutta melkein. Lompakon kaivaminen sit vaatii sitä taitoa, jos haluaa sitä. Oho, sehän oli hienosti ohjaus ton Pekan tonne. Olisin voinut kerran lyödä sitä. Mäkin on pois on se. Joo, no. Johan nyt tulee paskaa niska.
pitäisiköhän tässä ruveta täältä puolella. Pitäis vaan se poisoni jos saada pois sieltä. Muuten se kukuu siihen. Heitäs nyt se poisoni. Loppu aika muuta, no niin. Kauan siinä meni. Sitten täytyy toivoa, ettei siellä ole mitään muuta paskaa enää. Se on kuitenkin kerkeä sen poisoni, no niin. Hirveetä paskaa. Strikeri mun muistaakseni eilen ainakin kaatu tällä dekillä. En näe sitä jää. Mä meinasin, että sieltä tulee lisää muskettia, mutta ei tule. Yksinäinen musketti. Mitäpäs se sai urpaa? Vähän huonoon paikkaan nyt toi. Mites sen tohi heittää? Siinä on kyllä hyvä kuin gamen paikka tai well played. Onpas rasittavaa velata tuommoista dekkiä vastaan. Hirveä tää paska. Nyt pääsis hyökkäämään. Kyllä kun ei pääse heittää ukkoa niinku kenttä. Koko ajan jotain paskaa. Jatkuvaa sieltä. Tästä on johonkin koiradekki, millä mä voitin toi. Leikkaisin, koska tää on aika helppo varmaan koiralla.
siihen. Tää on hirveetä ajantappoa tällänen, kun tekis mieli luovuttaa mieluummin, kun pelata tällaista paskaa. Mut ei. Ja se sovi. Millainen dekki sieltä löytyy sit? Varmasti vielä musketit siellä. Tästä varmaan. Oho. Sellakin minijonit. Toivossa pääsee nyt yö, mutta... Sen voi antaa sille. Ei ottanut. Ei kelvannu. No niin, nyt tuli hakee. Jaha. Kyllä. Se on paras paikka heittää se ihan siihen. Jaha. Pääsis pelaamaan. No niin, tää oli jotenkin arvattavissa, että sieltä löytyy musketit. Harmi vaan sikäli, kun tässä ei taida aika enää riittää mikään höökin. Nyt aina voi yrittää jotenkin parasta mahdollista ratkaisua, mutta tästä kyllä ei ole mitään tyhjää enää. Logilla päähän tonne. Tota, et mikä järki noin heittää noin musketit tohon ihan tohon tornille. Kuitenkin oletettavissa, että sieltä vihu heittää sen giantin siihen ekaan. Mikäköhän logiikka siinä mahtaa olla sitten kyseessä. Jos se ei ole kyllä mitään.
kyllä. Ei perse, se lähti ihan väärään suuntaan tai jäänti nyt polkeen. No. Katsellaan rauhassa, mitä tästä sit tulee. Turha tätä kun lähtee ajattelee voittona vielä. Ei näitä paskaa paskaa. Ei vaan minipekan kanssa pääsis vähän lyömään tonne. Jos pikkaseen pääsis nykäseen tosta. Tässä on surettu sitä äijää tonne. Jaa. Lähtikö se pelistä äijä? No. Mikäköhän sille sit tuli? Pumpulla lähdetään liikenteeseen. Toisen pumpulla. Helillä. Ikävästi pääsemme barbaarit niskan taakse. Hyvin toimii tämä logiimat koko ajasta. Tämä on ihan hieno. Ei verran, että pitäisi säästää näin musketteihin. No, tässä lähtee myös tuplaa ekspa kohti viimeiseen, mutta tästä. Nyt pääsis pikkasen lyömään siihen torniin, kun sitä vihdoinkin saa siihen jotain massaa vähän eteen. Logi siivoo siitä kaikki vastaantilijat säpillä siihen perään. Ja sit katsotaan mitä jäi jäljellä. Pari muskettia jäi. Tiedäkään keksi tekee siinä yhtään mitään. Ja vähän taas hänellä on okay. Lisää logia. Ei ole mitään damagea nyt takaa, mutta ei se on niin verkkaa.